Voi. Onks tää olenko ukkelin pää? Tää joku mäniä vaan. Niin. Kiit. Tällä kertaa mä saattaa muuten varttiin ja aloitan sitten uuden. Okei. Että ei tuu taas sellaista, että you have been trolled. Kyllä. Et pystykään lataamaan tätä. Mikä tuolla on? Joku morson muna. No katon nyt. Tää on tällainen morson kotelo. Morson kotelo. Älä seiso sen päällä. Morson kotelon päällä ei saanut seistä. Se kuolet. Morso saataan. Se hyökkäs mun kimppuusi. Morso saataan hyppii tällä silmiin. Kyllä. Niin. Täällä on morso. Täällä niin varmasti on morso. Täällä on morso. Hei, mä tiedän mitä tossa pitää tehdä. No. Sun pitää vetää tommonen yksi juttu tuolta narusta irti. Missä? Katto. Tuo. Joo. Stikku siellä. Miks? Koska niin pitää tehdä. Mä en saa. Sun pitää kasata laatikoita. Mau. Tonne mä heittelin äsken. Tuolla oli jotain, tonne heittelin. Kyllä. Ehkä mä en nyt tää kuvan laatu on muuten paljon parempi pimeällä. No niin on, kun siinä ei nyt ole sitä valoa häiritsemässä taustalla. Niin. Mä tiesin sen. Hei, täällä on taas tämmönen hieno... Hieno öljykone. Mennään morsun munan päälle. Niin. Mä en yhtään tykkää noista morson munista. Se on morson munakasta. Mietin, ei kun siis morso käynyt munimassa tohon tuollaisen paskan munan. Sekähän se oli tossa. Mä en vien niitä jatkoa. Ei. Siinä. Sä sait viesti. Kyllä. Joku kaipas sua. Jaksankohan mä en jaksa liikuttaa tätä. Pitäis käytännössä aloittaa ihan alusta, jos haluaisi tehdä YouTubeen. No niin pitäis, mutta... Ei jaksa. Ei jaksa. Ehkä mä pystyn nyt jo. Kyppä. Mene eteenpäin. Heiluta sitä silleen. No. No nytkö mä pystyn liikuttaa tätä? Ei, kun tuolla on tommonen hieno vipu. Niin. Mitä sille käy? Mä haluun nähä. Toi nousi. Se on niin pitkällä kuin se voi olla. Okay. Se on hyvä. Se vois hypätä sinne. Mä haluun, sieltä tulee morso. Ei tule. Siellä on vittu tuolla morso. Mut sun pitää juosta. Miks? Koska se morsoverkko seuraa sua. Mitä? Kumpaa suunta? Tonneko mä juoksen? Tonne. Joo. No ehkä sinne, missä ei oo sitä morsoa. Mä pääsen sinne. Mut pitääks mun yhdistäytyä. Juokse. Ja nyt mä vihaan tätä seuraavaa osuutta. Miks? Mitä? Kerro. Splashing in the monster. Katsos, kun mä en pelaa ihan blindina tätä. Miau. Älä kattele sinne maahan. Ja nyt juokse laatikon päälle, hyppää. Laatikon päälle. Olenko mä nyt laatikon? Kato. Katso. Tuo tappaa sut, jos sä asut siihen. En mä nyt tiedä, missä se menee.
Saanko mun hypellä näitä laatikoita pitkin? Joo. Haluisit sä tulla tähän? Hehehehe. Haluaisi save and quit and continue. Haluatko sit pitää tota tässä? Vaikka. Jee. Tää näyttää muuten ihan jännältä tästä, kato. Niin näyttää. Menee etuun. Jeeu. Täällä on muuten aika pimeetä, täällä ei näe mitään. Mä en tykkää Slash Ninja Monsterista. Ninja Monsteri. Joo. Se on aika ninja. On se aika. Käsi. No hand. Sieltä se tulee. Niin saatana. Siis mun pitäis mennä tonne. Ja se on tossa. Mitä sä tiedät, mistä se on? Koska niin kauan kun se ei mennä nyt splash, niin se liikkuu. Mut sit se ei liiku, kun se on. Mut en mä kyllä tiedä, jos se keksi liikkua. No juokse, kokeile, sä oot kuitenkin. Ei ole yhtään lähellä. Heitä jonnekin sinne kauemmas. Hei, kato, sitä voi hämätä. Missä sä asut? Hei, minkä paineet missä? Se on tossa. Awesome! Se oven sovelle. Se tulee lähemmäs. Ja siihen jäi. Noni. Tämä meni vielä kaikenlaiseksi väärään paikkaan. Mau. Mitä nuo lappuset on? Ei mitään, ne on vaan paperia, joka... Varmaan. Ei, hetki, se lähtee. Se meni. Wow. Siis heti kun mä liikahan, niin se tulee takaisin. Tulee sellaisella äärimmäisellä speedillä sieltä. Silleen, jee! Se näyttää aika iloiselta. Et sä nyt sitä haluu päälle. Kyllä mä nyt haluan, koska tää kuolee sen itse kanssa. Okei. Mau. Tää on kamalaa. Tää on. Tähän tarvittais Essi. Kuis näin? Essi pelastain kohan viime. Okei. Mau. Vittu nyt se tulee! Vittu make se tulee! Vittu! Se tulee tuon niinku ihan viereen. Niin. On se kaks? Jumalauta, niitä on kaks! Niitä on kaks! Oh my god! Se toinen vaan jäi tuohon. Niin ja toinen on jossain siinä. Toinen on saatalaa. Ei. Sä liikahdat, hyppäät sinne veteen. Nyt ne... Nyt tulee lähemmäs. Noni! Onks niitä kolmaskin? Voi vitu, niitä on kaks! Jätsä sun päässä vähän tiellä. Täällä ei sun tarvi mennä kolmas. Koska... Vittu make! Eikä se yppää! Eikö se niin nyt? Mäkin tykkään. Täällä ei ole kirjaa, millä heitellä niitä. On. On. Yes. On. Raamatulla. Se on raamattu. Se niin syö sen raamatun. Aika söpö. Mitä sä teit? Nyt mun pitää juosta.
sit sieltä kohta sun vastaan tulee toinen. Vittu make! Ei! Yhissä! Ei, ja täällä on toinen. Tää niitä on vittu kaksi. No mut yksi jäi tonne puolelle vissiin. Tai sit se on just tossa sun edessä. Ei täällä on vaan yksi. Mä en tykkää tosta. Siellä on näitä morson munia katossa. Ja seinällä. Monta pientä pikku morsoa syntymässä. Ja tossa on tommonen... morson kyrpä. Kyllä. Se roikkuu katosta. Minkä päällä sä seisot? Jonkun ruumiin. Morson palasia. Hei, tän voi ottaa. Morson rintakehä. No niin, heitä. Mä en tiedä, onko se... Vittu, mä käsin niin syö morsoa. Vähän mä tykkään tosta. Se syö morsoa. Tavaa. Eikä muuten syö sen. Kato! Sieltä tulee verta. Ja siihen tulee morsan munakasta. Morsan munakasta. Morsan munakasta. Siivojätäristä tehtiin munakasta. Ja vittu, se tulee takaisin. Sun olisi kannattanut lähteä tässä välissä. Heitä jonnekin kauemmas. Minne suuntaan sä oot menossa? Mä en niin tonne. No niin, heitä sit sinne. No varmaan mä heitän sen sinne, minne mä oon ite menossa. Eiku, heitä sinne, minne sä et oo menossa. Sinne niin just. Mä ootan, että se on tarpeeksi kaukana. Odota, että se on syömässä sitä. No niin, nyt juoksee. Se ihan satanan lujaa. Siellä on lisää morson palasia. Hiriisu. Voi morson kyrpä, mun pitäis kääntää tota. Sulla on onneksi paljon palasia siellä, mitä sä voit heitellä sinne. No ei nyt liikaa, 2, 3. Ei, niin se on totta. Heitä sille ruokaa. Haluat sä nyt pelaa? Eh. Tää on niinku tossa. Aiku kivaa. Mä en tykkää tästä situationista ollenkaan. En mäkään. Ja sitten muuten mä luin netistä, että tommoset Splashinin ja Monsterit voi syödä sut, jos sä oot tommosella laatikolla. Okei. Okay. Tai ne voi syödä sen laatikon. Hei, joku lähettelee sulle koko ajan viestejä. Taas. Tai sitten on, se on taas se. Tai joku lähettelee. Mä annan sen olla siinä, mä seitsän tekstittaa. Laita se video. Stoppaa se. Niin. Siis stoppaa nuu.